Jaha. Mollakin jo täällä. Alice. Hey. You want a pet her? It's okay. Yeah, see? Well done. You can go see her now if you want. Is she gonna be okay? Yeah, actually. Hey. They're just kids. I know. What happened to us? Maybe we stopped looking for the light. Maybe. I'm gonna go check on the girl. Okay. Taas. Tällä kertaa me kävelen. Ja hölkkään. Me en juokse sinne, eikä mulla pistoli kädessä. Eli... tää on vissi joku vähän parempi. Onkaan sen isä siellä hengissä? Eli Abby niinku noitten lasten avulla, Jaran ja Levin avulla, pääs yli tosta sen isän kuolemasta. Sieltä tullut päivä 3, eli siellä on mun mielestä... siellä on... tällä hetkellä... se Jordan kuoli. Ja sitten tuo... Bowen? Just me. Onkohan Nora kuollut? What are you still doing up? I was... changing Yara's bandages. Can't believe she's on her feet already. Yeah, well, scars are tough. What are they fighting about? Fuck you, Yara. I wouldn't leave you behind. Love doesn't want to leave Seattle. Owen invited them to come to Santa Barbara. That is very Owen. I figured you'd have talked him out of going by now. Actually, I'm going with them. But not if you come. What? He may fall for your little act with these kids, but I don't. Mm-hmm. There's nothing to fall for.
Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart? Nothing to do with Owen, right? I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over, too. Eli ton takia se meillä silloin, kun Ellie tuli nyt luokkaan, ton takia se meillä oli valmis näyttämään Abby sijain. Abby? Nice shirt. You okay? How's your arm? It's better than it was this morning. Lev coming around? He will. Do you mind helping me look for him? He's pretty worked up. Here, please. Why doesn't Lev want to go to Santa Barbara? He's worried about our mom. About what'll happen to her because of us. Should he be worried? He needs to focus on his own safety right now. What could happen to her? Sometimes parents are held responsible for their children's sins. But our mom is so devout, she'll probably be fine. Are there options for helping her? He can't convince her to leave. No one could. I'm more worried of what she'd do to him. Lev! Lev! I'm sorry! Lev! You know, I wonder if he saw this. He loves sharks. Loves sharks, but hates the ocean, huh? He really opened up to you. We bonded over our shared fear of dying. You hear that? Täällä hän on. Lev! Are you in here? Hey, it's okay. It's okay. She just wants to play. Hey, girl. What you got there? She won't hurt you. Okay, watch. Go get it, girl. I think she wants you to throw it again. Okay, one more time. You're so fast. You wanna try? That doesn't seem like a good idea. She's not going to bite, right? Nope. I promise. Can I do it again? I think she would love that. Vittu mikä heikko saatan. Suoraan vittu seinä. Love.
do you think maybe he could convince your mom? If she saw him like this, she'd strangle him with her bare hands. How much did he tell you? Not much. I heard some of your people calling him Lily. For a long time, I didn't understand why he was questioning the laws, the traditions. When he explained to me how he felt inside, I told him he had to keep it to himself. I was hoping he'd snap out of it. He seemed fine for a while. But then he shaved his head. Like one of the men. It was suicide. Is that when you ran? First I screamed at him. I hit him. I'm so stupid. Hey, I have an idea. Why don't we find something to cheer him up? Come on. Well, why do you think he did it now? Shaved his head, I mean. Last week, he got assigned his role in the community. He wanted to be a soldier like me, but they decided he was to be a wife to one of the elders. It's tradition. Poor kid. Where is Santa Barbara? It's in California. Where's California? Okay, so look, this is Seattle, and this is Santa Barbara. And our island? It's too small to see, but it would be up here. So far. Yeah. Mm-hmm. Good. There's gotta be something left around here. We can do better than these shirts. Guess that. Hey. This is cute. See anything worthwhile? No. Pitää joku haihin liittyvä. Keep looking. Eiks tuo ois? Vittu. Tollahan sininen paita. Ah, täällä on hailelu. What about this? It's perfect. Mel's wrong. No. You're a good person. You don't know me. I know enough.
heavy. Will you stop stealing my stuff, please? I'm sorry, I didn't realize you owned everything in the aquarium. Yeah, well, my aquarium, my stuff. I'm just kidding. Take whatever you want. You can't. Have you seen Lev? Yeah. He was down that hallway. Can I talk to you? I'll catch up. Okay. She couldn't tell I was joking. I suck with kids. Yeah. They really like you, though. So, coming to Santa Barbara, right? I can't. Why? You know why. We can figure this out. It's too late. No, it isn't. Look, I know. I know it's a fucking mess. I know. But we can choose to be happy. Mitä vittu? Lev! Get back here! Lev! Ei vittu, sinä saat mä venee. After who? His mom. She's gonna kill him, Abby. Is the boat ready? Not yet. How much time do you need? A few hours. We'll head him off. We'll grab a boat from the marine. Hey, she just had surgery. I'm fine. How else am I gonna find him? I'll go with you. Owen? They're heading to the fucking island. Exactly. I'm not gonna let her go by herself. Actually, you are. I can help. Yeah, by staying here and fixing the fucking sailboat. Get your priorities straight. Yara, let's go. Actioni, kyllä. There's the marina. How you doing? I'm good. Okay. Some of our boats there. Okay. Ai vittu, tää alkaa nopeasti. Joo. Ei mun liekä, että mä kuinka panoksin. Oh. Jaha? No, I'm making that. No, ei kyllä on. Täältä sitten. I've got you. I can do it. Let's go. Careful. How do we get to your village in one piece? There are blind spots along the coast we can boat into. From there, we'll follow back roads. They're safe? That means so. The option we have. Any chance Lev is gonna change his mind? Too stubborn. Does he get what he's walking into? Niin, tähän mennessä, mitä me oon pelannut tätä. Montakohan videota tässä on nyt? 18 vai 19, niin...
On kyllä ollut helvetin hyvä peli sellainen. Päästään loppuun nää loppuarvostelut sitten. Mitä en sano vielä, mitä arvosteluita, että päästään ne sit loppuun. Niin. Musta tää Abbey section tällä hetkellä on ollut. How do we get to the marina from here? Tää on niinku hauskimpi ollu kuin Ellie, koska tässä on enemmän tullut actionia kaikkee niinku tarkemmin saaneita päästä tappaa enemmän ja try and keep your arm dry. Too late for that. Niin. Sellaita on ollut hauskimpi. Mut sit tietysti Ellie, sillä me pelasin ykkösessäkin jonkun aikaa, niin niin sitten tietysti Left Behind, se pelattiin Ellie, niin Ellie on sellainen niinku hahjona minusta parempi kuin Abby. Mutta kaikki ketkä vihaa Abbyä pelkästään sen takia, että Abby tappoi Joel, niin mulla on vaan yksi sana teille. Idiotic. Abby! Over here! Stop. I've got it. Nyt on kyllä aikamoinen paikka. Viemäreitä. Vettä. Jumalauta. Boats are across the water over there. We just gotta get up to the road and go around. Okay, sounds good. Ei oo kyllä kolikoita löytynyt pitkään aikaa. Niin vielä löytyy sitä laiturin päästä, jos sinne pääsee. Ei pääse. Hei, mikäs täällä? Lukittu. Täällä on ihan varmasti jotain luukkia. Jaha. Jealous. Mutta eiks jealous oo enemmän niinku ton mukaan, tai tossa on, et se on kiihkoilija, mutta eiks se oo mustasukkainen? Miten se on J laittanut pois tosta? Wiki, olen varovainen. Venettäni ammuttiin kahdesti tänään. Kehotan viemään troolari kauemmas avomereelle. Alkoo hurjaa ja luultavasti menetät lounaasi kerran pari, mutta parempi sekin kuin joutuu arkeen tarkkaampaan ampumaksi. Meidän pitäisi taistella saadakseen kasvattama takaisin. Näin syvälle arkeen alueelle meneminen on ikävyyksien kerjäämistä, mitä helvetin Isaac oikein ajattelee. Ehkä tämän vuoden jälkeen voisimme ainoa siirtää pilkon vaikka maailman kaikki potut mieluummin, kun tulen tänne uudestaan.
Olethan varovainen, nähdään kotona kenttä. Ai vittu, mulla on medkiti täynnä. Me voisi käyttää tätä yhden, koska me saa tosta medkiti kuitenkin. Sitten noita mulla on 29, okei. Okay. Täällä oli vielä jotain. Siinä on osia. Rieku. Joo, tässä oli vissi kaikki. Jeps. No, me pääsään ovea tulos. Mikä vittu se on? Siellä ammuta. Stay on the dock. I'll go get a boat and pick you up here. No, I can help. Not with this. I got it. Okay. Oh. Skarit vielä nyt tänne. Näin luot. Vittu, täällä ammutaan ihan kunnolla, saatana. Jaha! Get down! Mitä vittu? Manny! Mitä helvettiä? Abby, what the fuck? Manny! You by yourself? Yeah. Sniper's a fucking bro. What are you doing out here? Vittu mäs. We're supposed to hit the island. Vittu siellä on taas. Then this pendejo showed up. Tää on vähän sama kuin ykkösessä vittu. Sielläkin oli kaukana sniperi. Should be. Pitääks tässäkin mennä lähelle? I need one of those boats. Now. Why? Ask me later. Then I guess you're gonna help me take this guy out. Let's do it. Me vaikka me en pysty ampumaan. Stay low. You kill my whole fucking team. Don't worry. We'll get him. Ehkä se on hyvä ampuma. Fuck these trespassers. What trespassers? The last few days they came out of nowhere. Okay. They're hitting us hard. Pari päivää sitten. Why? Oh no. This way. Vittu. Ai vittu, se ampuu hyvinkin. Koko ajan ampuu tänne. Hei, tuo. Vittu. Pääsenkään me ei juokse tänne alkaan. Ai vittu, se osuu mun. Perkele. Fuck. What next? Ei helvetti. No. Let's get inside of that garage. Tonneko? That's a big gap. Mistä oli ihan kiinni tää poistaa? Joo, me voisi poistaa kyllä. No.
Aha. We can use this as cover. I'm right behind you. Go. Okay. It's falling apart. You gotta move. Go, go. Fuck, he's good. No shit. Oi, helvetti. Stupid goddamn island. How is that still on? Might be happening right now. Shit. Vastaar. No, on se kip parempi kuin ei mitään. Panoksia. Mitäs me tarvi... Ai, mulla on tän. Eli me saa tehty vielä yhden merkityn. Mieti heittin panoksen. Pitäisikö mä ottaa tähän sitten liekinheitin? Manny. Tää on oikeesti ku pro. Kaksi hyvää hetunoppeista. Jep, koittaa mennä. Porkkaat, ai! Joo! Kiitos. Lisääkö? I know. Ei saatana. Niin helvetin hyvä ampuma. Nyt se lopetti ampuma. I can't wait to get my hands on this guy. Toivottavasti me en kuole seuraavasta luodista. Minä menin siinä mega nopeasti katsoa, onko täällä mitään. Juu. Oh, shit. Ehkä me voisi käyttää meitä vittu. I
you go? I couldn't have gone far. Down! Oh, see, Anko. Damn it! Nyt ampuu pistoolla. Vittu, se ampuu hyvin! Mitä helvettiä? Saatana. Keep the pressure up. Watch out. We got you, pendejo. Sulla on samanlainen takki kuin Joel. Vielä, joo. Ne karkuu. Mä niin mennä täältä. Manny. Straight. Oh fuck. Ei jumalauta. Vittu, sinne lähti Männin naamu. Jaha. Minuukos täällä? Vittu, se on Tommy! You all right? Tää on päivä kakkoa. Onko tää päivä kolmonen? Pakko tänne olla päivä kakkonen, koska Owen ja Mel kuolee päivä kakkonen. Tää on just se, kun Ellie ja Jesse lähti etsi, kun ne puhuu siitä, että jakaantuu. Ellie menee katsoa akvaarioon ja sitten Tommy menee katsoa tapaamaan. Ei kun Tommy, kun Jesse menee katsoa tapaamaan ja sitten Jesse löi Tomin, eli se oli heti topesi kai ton kohtauksen jälkeen. Jesse pelasi Tomin ja sit ne meni akvaariolle, eli nyt kun me äpille tän, niin sillä aikaa Owen ja Mel tapetaan. Niin sen on pakko mennä. Yllättävän vähillä panoksia me päästään läpi. Me kyllä menetin mun putkipommit. Mun pitää katsoa tässä, et saa me tehtyä lisää niitä, mitä me tarvii niihin alkoholiin. Do you know where he's going? To our house.
That's where our mom will be. How far is it? Across the island? Shit. What about your people? We'll take back trails. They won't see us. Toisella puolella saarta, vittu mun pitää varmaan tappaa paljon noita vittu. Are you sure the wolves are attacking tonight? Serapaitteja. Yeah, that's what my friend told me. They'll use this storm as a cover for the attack. Unless Isaac changes his mind. Your leader, Isaac. What does he want? An end to the fighting. But at what cost? At this point, any cost. Up here. Are you good climbing that? It's the fastest way. Man, kysyin, onko se nopein tapa, mä kysyin. Just se kiipeenä. Panoksia. Abby, ei, riepu. Grabbing supplies. Just in case. Olikko? Loistavaa. Metsästyspistooli ja pistoolipanoksi. Hei, nyt me muuten laitan kiinni tän vitu äänenvaimentin. Koska täällä ei varmaan tuu näitä tartunnan saaneita. Ei oikein tarvi äänenvaimentin. Sunnuntai 0500. Scott ja minä laskimme maihin itärantaan suunnilleen 0300. Vangelta saatut tiedot osoittautuvat kerrankin hyödyllisiksi. Ei suoraan vastarintaan, pyrimme korkeaan maastoon selvittääksemme sijaintimme. 0730. Suurin rakennuskeskittymä on eteläpuolella maatiloja pohjoisessa idässä ja jokin tukkileireiltä vaikuttava. Pienempiä rakennusryppäitä sieltä saarella, kaikki tartunnan jälkeisiin puurakennuksiin. Nämä friikit eivät kyllä puhu lämpimikseen, kun sanovat tahtovansa elää maan ja antimista. Aion pyrkiä lähemmäs yhtä heidän kylänsä. 10.15. Odotan pimeän tuloa vanhassa rakennuksessa keskellä saarta. Arvet eivät ole vielä hävittäneet ja jälleen rakentaneet tätä aluetta. Saattaisi olla hyvä paikka meidän tavata. 2100. Heidän lukumääränsä on hälyttävä, merkittävästi suurempi kuin luulimme. Kylät on linnoitettu ja heidän partionsa saarella ovat tarkkaan säädeltyjä ja tiheitä. Olemme saaneet enemmän tiedustelutietoa, kun odotimme lähdemme paluumatkalle. Maanantai 0400. Palasimme maihinlaista paikkaan, vain huomataksemme veneemme uponneena mereen tuhottuna. He tietävät meidän olevan täällä. Meidän täytyy etsiä toinen keinoa poistaa saarelta. Abby. Why are you helping us? Lev asked me the same thing. I guess you don't deserve this. But also, I needed to. I had to. Niille ei kyllä hyvin mennyt tää. Tuntun. Pystykään me tappaa itsemme tässä. Varmaan pystyn. Oh no. What is that? It's our warning signal. Your people are here. Mm-hmm. The whole island is on alert now. We need to hurry. God damn it, Isaac. Ai, Isaac on hyökännyt tänne. We'll cut through the logging camp. Sitten tää löytyy toinen kolikko heti putkeen. Mitä helvettiä? How many soldiers? Half of us are trained in combat. What are the other half gonna do when my people get here? Some will hide. Most will fight. Yhtä juttu mitä mä olisin toivonut on se, että joitakin autoja sisällä on, missä on ikkuna niinku siinä, niin siellä on sisällä luutti. Koska se toisi niinku just sellainen hiljainen kaupunki ja sit sä löydät auton. Ja sit se katot sen luutti sisällä ja lyöt sen ikkuna paskaksi, niin sit tulee vittu joka talossa saatanaan tartunnan saaneet. Okay. Mitä me olisin toivon?
is everyone? Onks täällä mitään? Jos täällä on sitä alkoholia. Ui, panoksi. Pillereitä. Lappu. Me saa jotain tehty. Marcus ja hirveen lihaa seuraavasti. Sisäfile ja kulma paisti vanhin Duncan. Ulkofile ja potkattu sisäpaisti vanhin Constance. Kylkipaisti Walter. Hänet kuuluu palkita sadosta. Rintakyljet Harper perheineen. Vanhin Duncan tahtoo palkita hänet, koska hän johti iskua Wolfenleiriin viime kuussa. Lapa loput opettaja Lyraa perheineen. Niin, ja August pyysi saada nahan. Hän lupasi pyytää vastineeksi Ezraa takoamaan meille uusia perkausveitsiä. Varmista hänen pitävän lupauksensa. Anna sarve kelle vain, kenen arvelit on saatavanne. Opastakoon hän se tuohon lystiä. Tämähän antaa mulle ihan vitu panoksia. Siinä on vielä jotain alkoholia. Mitäs ne saa tehty? Lähilaisilla aseeseen ei saa sitten sitä päivityksen. Me ei kyllä oota mieluummin näitä. Että me haluu vielä noita saksia sun muuta käyttää, kun me voi esim. Näitä panoksia tehdä, kun me saa reahteita ja sitten... Niin, no, nuo muut. 45. Kuuntelutila tarkkuutta saisin. Sitten me saisin nopeampi liikkuminen tähdätessä ja valmistan lisää putkipommeja. Mä otan varmaan, että putkipommipäivitys on, koska... Nyt me pystyn tekemään 3 sit niitä ja mulla on 6 maksimi. Ostaan täältä loppu mitään luutti. On tossa selpeydellä ainakin näin sivusilmällä. Haulikko. Räjähteitä, jes. Mitäs meillä tarvii putkipommeja, alkoholia ja pulloa? Okei. Me teemme varmaan nää. May her light guide us through the storm. When you're lost in the darkness, look for the light. What's that? Something my dad used to say. Tuli kärpästä ne juttuja. We need to climb up there. Joo, me tietää kärpää työntä. Vittu, kun mulla ei varsin osu sitä panoksi. Onks mulla muuten vieläkin se liepi heitä? Ei. Onks mulla muuten varsin osu? Ei oo yhtään noilta. Fuck. Mitäs täällä on? Alkoholi. Me saa tehty jotain. Metkini. Mä en tiedä, me koita säästää alkoholi tähän. Putkipommeen. Jos täällä löytyis jotain vielä. Ne puhuu muuten jousipyssyistä, niin se tarkoittaa, että meillä on kohta nuolia. How do we get through this? The gate will be locked. The lumber mill. The big building on the right with the torches. That gets us out of here? Yeah, we can cut through it. Perfect. Come on. Oliko tuolla alhaalla jotain? Näytti ihan kuin tuolla alhaalla olisi ollut jotain. Perkele! Nyt vaihtuu haulikko. Oho. Haulikko vaihtuu tähän. Noin.
me vedän helvetin varovaisesti tän, koska me haluan päästä ilman, että me joudun tuhlaamaan paljon panoksi. Just koitin vetää sellaista ja kiinni. No kuulu ketään muita. Pystytkö me hoitaa tän vittu hiljaisesti? Hyvä. Me pystyy hoitaa se hiljaisesti. Nyt tässä saattaa olla se yksi, miltä me saan nuolen takas, kun mä muista päähän. Missä se on? Onko se tää, mikä tässä vieressä? Tämä. Oh. Noin. Meneekö? Vittu tottaa se johonkin. Tuolla on yksi. Onko se yksi vieläkin sen ylhäällä? En mä näe sitä enää ylhäällä. Okei. Okay. Tulee mut tänne päin. Jep. Tuo muuten, mikä tos kävelee. Sen me pystyn hoitamaan. Yksi kiipee ylös. Me voisi kiivetä sen perässä, jos me vaan pääsisi sinne. Tossa on metkitty mun. Aha, se tuli alas sieltä. Pitäisikö mun vaan koettaa kiinni? Oh fuck. Fuck. Kolme tuolla. Okei, nyt on aika alkaa ampua hedui. Nyt loppu hiipimme. Hehehe. Tohon meni yksi. Jep.
kuulla sitä missä. Tuo oli kyllä hedu. Mikään olisi tämän mukaan ollut hedu. Vittu ihan selvästi se... Yksi niistä oli hedu. Ah, tuolla se on. Mihin se meni? Se on tossa. Siinä oli vissiin kaikki täällä. Nyt kiivetään takas ylös, katsotaan saanko me näitä panoksia. Mitä ton naamalla? Ai saatana. Sitten... Mä otan varmaan normi vasarmi. Tossa on enää yksi lyönti. Siit me saa lisää panoksia. Vittu mä otan tää piikkinuija saatana. Noin, me saa jotain tehtyä. Metkit tai äänenvaimen, niin me ollaan kyllä... No on mulla kakkanut. Ai se ei ollutkaan metkit, se oli vaan... Tollanen. Nopee terveysjuttu. Tän ylhäällä ei oo mitään. Ei on, on. Kolikko. Me on vissiin suurimman osa kolikosta löytänyt, en varmaan kaikki, mutta... Oho, aha, täällä vittu nuolia! Mitä helvettiä? Tähän löytyy panoksia. Sit voitais vielä katsoa näet, jos näiltä tippu panoksia. On sit nuoli voinut tippua tolta. Ei keneltäkään tippunut mitään. Vittu. Olisiko täällä työpöytä? Jossain. Tuolla ylhäällä meidän on muuta käynyt. Mehän ammuin sieltä vissiin jonkun. This way, follow me. Joo, ota nyt vittu. Noni. Lisää nuolia. Kaksi. Sitten on vielä kiväripanoksi. Neljä. Ja sitten on vielä tossa jotain päällä. Pistooli. No no. Onneksi tulin tänne ylös. Mulla on 5 panosta tässä varsioosassa ja 14 tässä kiväärissä. Energiat on melkein täynnä.